Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Gamut ja Servitiumin puolesta tähän aamun webinaariin Prosessit ja data, resepti parempaan asiakaskokemukseen. Meikäläinen on Sjöblumin Severi, on yksi Gamutin perustajista ja tänään meillä on erittäin tiivis ja tehokas puolituntinen. Ensin Gamutin puolelta Sami tulee vetämään puheenvuoron siitä, että miten parantaa asiakaskokemusta. Ja tämän jälkeen sitten päästetään Samu Servitiumilta kertomaan asiakastyytyväisyyden mittaamisesta. Mä haluaisin muistuttaa tässä kohtaa, että webinaari nauhoitetaan ja nauhoitus tullaan jakamaan. Ja jos teillä on kysymyksiä, niin laittakaa chattiin tai guettaa kohtaan näitä, niin pystytään sitten puheenvuorojen jälkeen lopussa käymään laajemmin näitä läpi, syventymään aiheeseen vähän paremmin. Mutta ennen kuin päästetään herrat lauteille tässä, niin mä ajattelin vähän muistuttaa tämmöistä pienestä asiasta, vähän herättää ajatuksia, miksi asiakaskokemus ja asiakastyytyväisyys on erittäin tärkeitä aiheita. 3.11 sääntö. Eli tähän sääntö kertoo siis sen, että tyytyväiset asiakkaat kertovat suullisesti saamastaan hyvästä palvelusta keskimäärin noin 3 ihmiselle. Kun sitten taas, jos on saanut huonoa palvelua, niin keskimäärin he kertovat noin 11 ihmiselle tästä huonosta palvelustaan. Tämä on hyvä muistaa, tietysti tässä meidän sosiaalisen median maailmassa, niin nämä luvut on varmasti todella paljon suurempia, mutta näin suullisesti 3.11 sääntö pitää hyvin kutinsa. Niin tämä on yksi syy, minkä takia kannattaa muistaa, että asiakaskokemus ja asiakastyytyväisyys on erittäin tärkeässä asemassa. Mutta pidemmittä puheitta päästetään Sami lauteille, miten parantaa asiakaskokemusta. Ole hyvä, Sami. Yes, kiitos Severi ja tervetuloa myös mun puolesta tähän webinaariin. On aina ilo puhua asiakaskokemuksesta ja sen merkityksestä liiketoimintaan. Heitä vaan eteenpäin kalvoa. Joo, eli lyhykäisyydessä mun nimi on tosiaan Sami Häyrynen ja niin kuin Severi tuossa sanoikin, niin on yksi 3 Gamutin perustajasta yhdessä Severin ja Hannu Lopakan Juhan kanssa. Mä oon työskennellyt asiakaskokemuksen ja asiakkuuden hallinnan kehittämisen parissa 90-luvun loppupuolelta saakka ja tätä asiakaskokemuksen kehittämisen ilosanomaa pyrin edistämään myöskin ja viestimään täällä Gamutilla. Ja Gamut on perustettu 24 ja me autetaan yrityksiä tekemään parempaa liiketoimintaa. No, mitä se parempi liiketoiminta sitten tarkoittaa? Me autetaan meidän asiakkaita kehittämään asiakkuuksiin liittyvää toimintaa, myyntiä, liiketoimintalähtöistä taloutta. Ja sen lisäksi me autetaan asiakkaita myös palvelukehityksessä ja tiedolla johtamisessa. Meillä on tuotteistettuja palveluita, kuten kasvusuunnitelmapalvelu, jossa me tehdään kattava nykytila-analyysi asiakkaan liiketoiminnasta, määritellään asiakkaan kanssa tavoitetila sinne 2-3 vuoden päähän ja rakennetaan selkeä kehityspolku, eli se kasvusuunnitelma siitä, että minkälaisilla toimenpiteillä sinne tavoitetilaan päästään. Ja me ei koskaan haluta jättää myöskään asiakasta yksin sen kehityssuunnitelman kanssa, vaan me halutaan aidosti olla mukana asiakkaan arjessa varmistamassa se, että tarvittavat muutokset jalkautuu pysyviksi toimintatavoiksi. Mutta hyvä, mennään sitten syvemmälle päiväaiheeseen, eli miksi asiakaskokemus on tärkeää. Ja aluksi on ihan hyvä miettiä lukujen kautta tätä. Ja tässä on koostettu muutamia tutkimuksia. Tuossa on myös linkki niihin, mikäli kiinnostaa myöhemmin katsoa niitä vähän tarkemmin. Mut tutkimusten mukaan 86% asiakkaista on valmiita maksamaan enemmän paremmasta asiakaskokemuksesta. Eli asiakkaat arvottaa sen asiakaskokemuksen niin korkealle, että siitä ollaan valmiita maksamaan hieman jopa ylimääräistä. 73% kuluttaja-asiakkaista pitää sitä asiakaskokemusta heti hinnan ja tuotteen laadun jälkeen merkittävimpänä kriteerinä ostopäätöstä tehtäessä. Ja varmasti tuohon ensimmäiseen kohtaan liittyen
yritykset, jotka panostaa asiakaskokemukseen, kasvattaa omaa liikevaihtoa 80% nopeammin kuin kilpailijat. Mutta sitten toisaalta taas kolmannes asiakkaista on valmiita vaihtamaan palveluntarjoajaa jo yhden heikon asiakaskokemuksen jälkeen. Ja onkin siis tärkeää, että se asiakaskokemus on aina myös tasalaatuista, koska se heikko asiakaskokemus näkyy suoraan siellä asiakaspoistumassa sitten. Okei, meillä on siis varmasti aika hyvä ymmärrys siitä, että se asiakaskokemus on yrityksen liiketoiminnan kannalta erittäin merkityksellinen tekijä. Ja seuraavilla kalvoilla on sitten esitettynä muutama konkreettinen askel siihen asiakaskokemuksen parantamiseen. Mennään vaan eteenpäin. Yes. Eli niin kuin yleensäkin liiketoimintaa kehitettäessä, jotta sitä toimintaa voidaan kehittää, niin meillä pitää olla tiedossa se nykytilanne ja se, mitä me halutaan saavuttaa. Ja jos mietitään asiakaskokemusta B2B-liiketoiminnassa, jotta me voidaan luoda pitkäaikaisia asiakassuhteita, meidän pitää kyetä palvelemaan sitä asiakasta kustannustehokkaasti ja toisaalta proaktiivisesti. Ja sitten voisi miettiä, että mitä se proaktiivisuus ja proaktiivinen asiakkuudenhoito on. No se on asiakkaasta huolenpitoa ennakoiden sillä tiedolla, mikä me saadaan sieltä asiakkaalta, kun me ollaan heidän kanssa tarpeeksi tiiviissä keskusteluyhteydessä ja me ollaan saatu tätä kautta luotua asiakkaan kanssa hyvät ja luottamukselliset suhteet sinne asiakkaan organisaatioon. Ja tästä syystä on enemmän kuin tärkeää se, että meillä on aina ajantasainen tieto nykyasiakkaista, heidän liiketoiminnan tilanteesta sekä myös asiakkaan omasta siitä markkinaympäristöstä. Ja näiden tietojen pohjalta asiakkaista, tai ainakin sen oman liiketoiminnan kannalta niistä tärkeimmistä asiakkaista, on hyvä tehdä määräajoin asiakasanalyysi, jossa asiakas otetaan ikään kuin tikun nokkaa ja katsotaan sitä asiakkuutta eri kulmista. Ja tässä yhteydessä on hyvä miettiä sitten ihan yleiskatsausta siihen asiakkuuteen, minkälainen se laskutus on ollut viimeiset 6 kuukautta, mihin suuntaan se on menossa. Minkälaisia suunnitelmia ja aktiviteetteja meillä on käynnissä sen asiakkuuden arvon kasvattamiseksi tällä hetkellä? Minkälaista palautetta me ollaan saatu sieltä asiakkaasta? Ja minkälaisille palveluille me ollaan havaittu tarvetta siellä asiakkaalla? Mut tämän lisäksi on erittäin tärkeää myöskin miettiä, minkälaisia uhkia me nähdään siinä asiakassuhteen osalta tai siellä asiakkaan omassa liiketoimintaympäristössä. Ja kun me analysoidaan asiakkaat tällainen prosessimaisesti määrävälein, siitä toiminnasta saadaan paitsi mitattavaa ja tavoitteellistettua, se analyysi auttaa meitä löytämään myöskin toimenpiteitä ja tavoitteita, jotka ohjaa asiakaskohtaisesti sitä toimintasuunnitelman laatimista ja varmistaa tätä kautta myöskin sitten hyvää asiakaskokemusta. Ja lisäksi on erittäin tärkeää kartoittaa koko se asiakkaan asiakaspolku aivan sieltä myynnin alkuvaiheesta sinne asiakkuuden päättymiseen saakka. Ja kun meillä on tiedossa, minkälaisia kohtaamispisteitä meillä on sen asiakkaan kanssa, me voidaan määritellä, mitkä näistä kohtaamispisteistä tai tilanteista on sen asiakaskokemuksen näkökulmasta kriittisiä. Ja me pystytään rakentamaan näihin pisteisiin esimerkiksi erilaisia kyselyitä, joilla varmistetaan se meidän onnistuminen myös sieltä asiakkaan näkökulmasta. Ja yhtenä esimerkkinä vaikkapa asiakkuuden hoitoon liittyvä tämmöinen kuukausipalaveri. Meidän on erittäin tärkeää varmistaa se, että ne asiakkaat saa niistä tilaisuuksista aina jotain sellaista, mikä tekee siitä tilaisuudesta myöskin asiakkaan näkökulmasta hyödyllisen. Koska mikäli se asiakas ei koe sitä tilaisuutta hyödyllisenä, vaan enemmänkin aikasyöppänä, niin heitä on pitkässä juoksussa tosi vaikea sitouttaa näihin tilaisuuksiin. Ja jos asiakas ei koe arvoa eikä ole sitoutunut näihin tilaisuuksiin, me menetetään kallisarvoisia tilaisuuksia sitouttaa sitä asiakasta, eikä me enää saada sieltä asiakkaalta samalla tavalla tietoa siitä heidän tulevaisuudesta, mikä vaikeuttaa sitten sitä proaktiivista asiakkuuden hoitoa. Jes, mennään eteenpäin. Okei, kuka sitten on vastuussa siitä asiakaskokemuksesta? Tätä voisi ehkä miettiä myös siltä kantilta, että onko siellä organisaatiossa roolia, mikä ei vaikuta jollain tavalla siihen asiakaskokemukseen. Ja mä uskaltaisin väittää, että koko organisaatio on aina ja poikkeuksetta vastuussa siitä asiakaskokemuksesta. Onpa kyse sitten sieltä myynnistä, asiakaspalvelusta, tuotekehityksestä tai taloushallinnosta, niin kaikilla on kuitenkin merkittävä rooli siitä, minkälaista asiakaskokemusta se yritys tuottaa.
Ja voisikin siis todeta, että se asiakaskeskeisen kulttuurin luominen ja ylläpitäminen on ihan kaikkien vastuulla. Mutta tämän sanottua, niin mä haluan tähdentää kuitenkin sitä, että sen johdon tulee kuitenkin aina näyttää suuntaa ja esimerkkiä siitä, minkälaista se asiakaskokemus on, mitä yritys tuottaa. Ja edellä mainitusta syystä toimitusjohtajien ja ylimmän johdon sitoutumista ei voi olla alleviivaamatta tarpeeksi. Ja se asiakaskokemus tulisikin saattaa sinne yrityksen strategian ytimeen, jotta siihen voidaan varmuudella vaikuttaa ihan sen koko organisaation laajuudelta. Okei, sitten 3. pointti, jos se veri laittaa. Yes. No me tehtiin tuossa pari kalvoa aikaisemmin se asiakasanalyysi, ja sanomattakin on selvää, että se pelkkä analyysi ei vie meitä vielä kovin pitkälle, vaan siellä analyysissä esille nostetut mahdollisuudet ja uhat auttaa meitä kuitenkin ennakoimaan sitä tulevaa, ja sen pohjalta meillä on mahdollisuus laatia niitä asiakaskohtaisia asiakkuudenhoitosuunnitelmia, mitkä näkyy tuossa kuvassa ylimpänä pallurana. Ja kun me ollaan luotu ne asiakaskohtaiset suunnitelmat, löytyy meiltä suunnitelmien avulla luonnosta niitä asiakaskohtaisia tavoitteita ja sitä kautta mittareita sinne asiakkuuden hoitoon. Ja meidän on hyvä oppia hyödyntämään näitä mittareita siinä asiakkuuden hallinnossa, koska niiden ohjaamana pystytään toimimaan proaktiivisesti ja sitä kautta tarjoamaan sinne asiakkaalle sitä parempaa asiakaskokemusta. Ja kuten mä mainitsin, ne määrämuotoisten asiakkuudenhoitopalveluiden varmistaminen on avainasemassa siihen, että me käydään asiakkaan kanssa varmasti tarpeelliset keskustelut ja me saadaan kasvatettua sitä kautta sitä luottamusta, kun me tullaan henkilötasolla tutuiksi asiakkaan edustajien ja yhteyshenkilöiden kanssa. Mutta nämä luottamukselliset suhteet henkilötasolla harvoin kuitenkaan syntyy pelkästään sillä, jos me tavataan asiakasta Meetin, Teamsin tai neukkarihuoneen pöydän yli. On tosi tärkeää myöskin luoda jatkuvampaa ja vähän epävirallisempaa dialogia sen asiakkaan kanssa. Erityisesti silloin, mikäli jostain syystä niitä määrämuotoistettuja asiakkuudenhoitopalveluita ei ole niiden tärkeimpien asiakkaiden kanssa. Ja mitä enemmän me keskustellaan sen asiakkaan kanssa, sitä syvemmäksi se luottamus on mahdollista rakentaa. Ja kun meillä on sen asiakkaan kanssa hyvä, syvä luottamus, se asiakas alkaa kertomaan avoimemmin tulevista muutoksista, joihin me pystytään sitten proaktiivisesti lähteä valmistautumaan ja jonka pohjalta asiakaskohtaisia suunnitelmia on mahdollista myöskin päivittää. Eli ennakoidaan siis ne ongelmat ja asiakastarpeet sen tiedon avulla, mitä me saadaan sieltä asiakkaalta, ja varmistetaan, että asiakkuusvastaavilla ja asiakkuudenhoidon kannalta käytettävissä se kaikki data helposti. Otetaan ohjat omiin käsiin, luodaan asiakkuudenhoitoa ennakoivia rutiineita, sovitaan asiakkaan kanssa asiakkuudenhoitopalaverit ja kommunikoidaan asiakkaalle aina ennen kuin asiakas joutuu itse pyytämään. Se asiakas kuitenkin odottaa, että heille kerrotaan niistä asioista. Asiakas on ostanut sen tuotteen tai palvelun jostain syystä ja heidän ydinliiketoiminta ja fokus on tyypillisesti jossain ihan muualla kuitenkin. Sitten voisi ajatella sillä tavalla, että tämä kaikki jumppa saattaa kuulostaa työläältä. Mutta sitten taas toisaalta, kun me päästään aidosti siihen proaktiiviseen moodiin, me helpotetaan merkittävästi sitä meidän omaa ajankäyttöä, kun ne asiat on aikataulutettuja, eikä ne tule sieltä asiakkaan suunnalta enää yllätyksinä. Eli me ollaan siinä pallon päällä siinä tekemisessä. Ja viimeisenä sitten mittaa oikeita asioita. Meidän on aina hyvä muistaa se, että asiakkuudenhallinta ja asiakkuudenhoito on aina pitkäjänteistä tekemistä ja on vaarallista mitata sitä asiakkuudenhallintaa puhtain myynnin mittarein, vaikka pohjimmiltaan tavoitteena siellä nykyasiakkaissa olisikin kenties määritelty asiakkaasarvon kasvattaminen eli lisämyynti sinne nykyasiakkaisiin. Mun mielestä keskeisempiä mittareita siinä asiakkuudenhallinnassa on se asiakaskokemuksen kehittymiseen ohjaava mittaristo. Koska kuten me muistetaan, niin asiakkaat on valmiit kuitenkin käyttämään enemmän rahaa, mikäli se asiakaskokemus on kunnossa. Eli ne eurot seuraa aina siellä kuitenkin perässä sitä oikeanlaista tekemistä. Jes, sitten loppu alkaa hämöttää. Tämän mun esityksen osalta vielä on pari lyhyttä kalvoa. Ja ensimmäisenä, että miten lähtee liikenteeseen.
Se asiakaskokemuksen kehittäminen lähtee liikkeelle aina sieltä johdon halusta ja sitoutumisesta asiakaskokemuksen kehittämiseen sekä sitten siitä varmennetusta tiedosta siitä, mikä se asiakaskokemuksen tila on tällä hetkellä. Ja näiden lisäksi totta kai pitää olla visio siitä, minkälainen on se oman yrityksen näkökulmasta haluttu asiakaskokemus. Tämä auttaa määrittelemään sitten ne toimenpiteet sen suhteen, että mitä pitää tehdä, jotta me päästään sinne halutulle tasolle. Ja lopuksi vielä pari muistutusta sitten sieltä. Eli se asiakaskokemuksen kehittäminen ei ole koskaan lyhyt projekti, vaan se on jatkuva prosessi. Tärkeintä on lähteä liikkeelle, vaikka lyhyin askelin. Jokainen askel on kuitenkin eteenpäin siinä. Ja toisena sitten se, että muistetaan olla armeliaita sille muutokselle. Kaikkea me ei voida korjata kerralla. Keskitytään aluksi muutamaan tärkeimpään kohtaan, tärkeimpään kipupisteeseen, eli niihin, joilla on suurin vaikutus siihen asiakaskokemukseen ja siihen omaan liiketoimintaan. Ja sitten viimeisenä se, että mitataan tuloksien ohella sitä matkaa. Ei mitata pelkästään sitä lopputuotosta, mikä haluttaisiin saavuttaa. Ja pelkkä muutoksien tekeminen ei yksistään riitä, on myös mitattava sitä, että onko niin muutoksilla ollut sitä haluttua vaikutusta. Ja kuten muutosjohtamisessa yleensäkin, niin onko niitä uusia toimintamalleja käytetty. Ja mitataan asiakaskokemusta asiakkaan kannalta oikeista pisteistä oikeanlaisilla mittareilla. Ja itse asiassa niistä tulee sitten Samu kertomaan seuraavaksi. Jes, kiitoksia Sami. Kuten tuossa Sami mainitsikin, niin seuraavaksi Samu pääsee kertomaan, eli Samu Pellikka Servitiumilta asiakastyytyväisyyden mittaaminen. Ole hyvä. Jes, kiitoksia vaan. Ja tosiaan Pellikka Samu Servitiumilta, hyvää huomenta kaikille. Ja asiakastyytyväisyyden mittaus, mikä ihana aihe. Heitetään siitä muutama ajatus. Servitium on tosiaan kyselytutkimusten luottokumppani yksityisen sektorilla ja kuntapuolella. Ja tosi paljon tulee tehtyä just asiakaskokemuksen kevyempiä ja laajempia kyselyitä sitten osana asiakkaiden tiedolla johtamista. Ja se datan kerääminen on se Servitiumin leipälaji nimenomaan. Mennään vaan eteenpäin. Tykkäsin oikeastaan vastaus suoraan tuohon kysymykseen, miksi asiakastyytyväisyyttä mitataan, niin komppaan kyllä Samia tuossa, että jokainen asiakaskohtaamisen pistehän on osa sitä laajaa asiakaskokemusketjua, eli on erittäin tärkeää mitata ja tutkia jokaista aluetta, kun ollaan tekemisissä asiakkaissa, tietysti siinä tuotteessa, palvelussa, koko asiakaskokemusketjussa, mitkä kaikki siihen liittyvätkin. Ja tietysti, kuten Sami mainitsi, niin tyytyväiset asiakkaathan ovat valmiita maksamaan korkeampia hintoja, niin se tekee siitä asiakaskokemuksen mittaamisesta välttämätöntä liiketoiminnallisesti. Samoin kuin me haluamme ymmärtää ja kuulla asiakkaita, niin me pystytään saamaan siitä datasta myös sen kuulemisen lisäksi paljon liiketoimintahyötyjä nimenomaan sen tuotteen palvelun, asiakaspalvelun tuotteen kehittämiseen. Ja siinä on muutamia bullet pointteja. Tämähän on niin kuin aivan loistava kilpailukeino jo sieltä ihan männäajoista lähtien. Eli hyvällä asiakaspalvelulla, hyvällä asiakaskokemuksella pystyt aina erottautumaan. Sitä pystyy aina vahvistamaan ja kehittämään mittaamisen avulla, kun osallistetaan asiakkaat vuoropuheluun ja kysytään, mitä kuuluu, mitä me voitaisiin tehdä paremmin. Erittäin tärkeä työkalu myös brändin ja luottamuksen kehittämiseen ihan sieltä strategiasta lähtien, kuten Sami tuossa totesi. Ja mehän pystytään sitten, kun me kuullaan ja ymmärretään asiakastyytyväisyyttä, kuullaan asiakkaita, niin pystytään myös tunnistamaan niitä meidän erinomaisuuksia ja vetovoimatekijöitä ja kehittämään palvelua ja näin sitten kilpailemaan vieläkin kovemmin kovassa kilpailussa. Ja kuin myös, kun halutaan kuulla asiakkaita, tutkia asiakastyytyväisyyttä, parantaa sitä jatkuvasti, niin sehän on ihan älyttömän tärkeää tietoa myös henkilöstölle, kertoa siitä, mikä se juttu on, mistä ne asiakkaat arvostaa, ja yhdessä tietysti henkilöstön kanssa pohtia ja kehittää sitä asiakaskokemusta ja jokaista asiakaspistettä. Se on erittäin hyvä peili omalle toiminnalle, niin kuin tuolla viimeisessä lauseessa
niin todetaan, että ei vedetä mutulla ja ajatellaan, että mitäköhän ne asiakkaat ajattelee, tälleen tekee, kannattaa kysyä niitä suoraan itse ja sitten yhdessä asiakaslähtöisesti kehittää toimintaa. Mennään eteenpäin. No, millä tavalla ja mitkä niitä mittareita voisi olla, niin tähän annan vinkin, että oli sitten kyseessä B2B, B2C-liiketoiminta, onko palveluliiketoiminta, onko kenties kivijalkamyymälä, minkälainen se onkaan, niin aina kannattaa mitata ja kannattaa pohtia sopivat mittarit. Ja se ei tarkoita sitä, että kun yhden mittarin valitsee, niin sillä mennään, tai se on just oikein, vaan niitä kannattaa kokeilla erilaisia, tutustua vähän ja miettiä, mikä olisi kyseiseen tilanteeseen tietty sopiva mittari, ja systemaattisesti mitata sitä. Sehän kertoo aina hyvän ja tärkeän lähtökohan, kun ruvetaan mittaamaan, mutta koska maailma muuttuu, asiakkaat muuttuu, business muuttuu, niin on fiksua systemaattisesti mitata sopivin syklein. Miettien tietysti, jos puhutaan tämmöisestä vaikka laajemmasta asiakastyytyväisyystutkimuksesta versus sitten kevyestä vaikka asioinnin tehokkuuden mittauksesta, tuommoista SES-tyylisestä mittauksesta, niin näitä kannattaa sitten jyvittää sinne eri palvelupisteisiin ja sopivalla syklillä tietysti. Niin, että ei haluta kuormittaa myöskään vastaan ja samalla kun haluamme myös viestittää, että haluamme heitä kuulla ja osallistaa. Tuossa on nyt kunkkuna toi NPS, eli Net Promoter Score, eli tämä suositusindeksi, niin sehän on se asiakaskokemuksen korkein mittari, koska silloin kun sulla on asiakassuosittelija, niin hän on saanut erittäin hyvän kokonaisvaltaisen palvelukokemuksen, eli asiakaskokemus täytyy olla silloin todella korkealla tasolla. Ja sehän on, eli suosittelisitko palvelua ystävällesi tai kollegalle, niin on tosi hyvä ja Raffikin mittari, mikä kertoo sen suositteluhalukkuuden ja sitä kannattaa ehdottomasti ruveta mittaamaan. Ja myös ymmärtämään, että jos asiakas suosittelee tai ei suosittele tai on passiivinen tässä vastaamisen vaihtoehdossa, niin on tärkeää ymmärtää, minkä takia hän antaa kyseisen arvion. Sitten ihan tietysti perusasiakastyytyväisyys voidaan mitata esimerkiksi 1–5, aika perinteinen, kouluarvosana-asteikko aika perinteinen. Näitä on erilaisia, mutta se on sitten se perusasiakastyytyväisyys, asiakaskokemus, niin on helposti ymmärrettävä, minkä asteikon siihen valitseekaan. Ja tietysti systemaattisuus siinäkin niin on erittäin suositeltavaa. Ja sitten tuossa on yksi malli lopussa, niin sopii minun mielestä oikein hyvin, jos on tämmöinen volyymipalvelutilanne, vaikka call centeri tai sitten semmoinen palvelumyymälä, missä on paljon jonoja, niin on ehkä hyvä mitata sitä palvelun tehokkuutta ja siihen liittyviä tekijöitä, että saataisiin se palvelukokemus ja tehokas palvelukokemus mahdollisimman tehokkaaksi ja sen jatkuva kehittäminen, niin siihen on toi Customer Effort Score oikein hyvä mittari. Ja näistä mielelläni vinkkaa ja kerron lisää, jos joku mittareista tai muista asiakaskokemuksen mittareista kiinnostaa. Ehdottomasti. Mennään vaan eteenpäin. No miten sitten mitata näitä? Niin tässä on tietysti erittäin monta mahdollisuutta ja tapaa, miten lähtee mittaamaan asiakastyytyväisyyttä. Servityymme tulee tehtyä aika paljon näitä verkkokyselyitä ja millä tavalla sitten niin voi olla ihan kertaluontoisia, vaikka laajempia asiakastyytyväisyystutkimuksia. Esimerkiksi kerran vuodessa on monelle yritykselle ja organisaatiolle aika tyypillinen sykli, mitä voi sitten tukea tämmöiset kevyemmät, vaikka kvartaaleittain, kuukausittain toteutettavat kevyemmät suositusindeksin mittaukset tai asiakastyytyväisyysmittaukset vaikka tiettyyn palveluun tai teemaan liittyen, asiointiin liittyen. Ja näitä kannattaa sitten toteuttaa systemaattisesti ja just niin kuin sanoin tuossa, niin silleen fiksulla tavalla, että halutaan dataa, halutaan osallistaa, mutta toisaalta ei haluta kuormittaakaan, niin siihen fiksu sykli niin varmasti palvelee molemmin päin. Ja se viesti lähtee, että halutaan kuunnella. Sitten tietysti se helpoin tapa, kun halutaan jatkuvaa palautetta erilaisiin vaikka digitaalisiin palvelutilanteisiin liittyen tai järjestelmiin, niin tietysti pystyy noita kyselyautomaatioita sitten tekemään kevyitä kyselyitä jonkun palvelutapahtuman, ehkä sähköisen järjestelmäkirjauksen jälkeen, niin sieltä lähtee sitten kyselyitä automaattisesti. Tässä on esimerkkejä, millä tavalla voi hyödyntää teknologiaa, ja sitten myös toisinpäin, niin jatkuva monikanavainen yhteydenpito asiakkaisiin, haastattelu, vaikka tapaaminen, sitä kautta ymmärtäminen, niin näitähän on, tapoja on monia, ja suositus on, että eri tavoin monikanavaisesti kuulee, haastattelee, tutkii
mittaa asiakkaita, niin sieltä se syvä ymmärrys sitten lähtee, sekä laadullisesti että myös määrällisesti. Jes, minusta tuntuu, että minun osuus oli siinä. Kiitoksia vaan minun puolesta kanssa. Mahtavaa, kiitoksia Samu ja kiitoksia myöskin Samille. Itse jos nostan tästä jonkinnäköisen ajatuksen kiteytyksenä vielä, niin tai tärkeimmän pointin, niin mä näkisin, että asiakkaiden ymmärrys on niin kuin kaiken keskiössä. Ja he odottaa, että te ymmärrätte heidän tarpeensa ja pystytte tarjoamaan palvelua proaktiivisesti heille. Tässä oli tämän päivän agenda. Mikäli löytyy kysymyksiä, niin mikit on ymmärtääkseni myöskin auki, pystyy sieltä tai laittaa tuonne chattiin. Meillä on tässä vielä hetkisen verran aikaa puolesta tunnista 5 minuuttia. Niin jos löytyy jonkinnäköisiä kysymyksiä tai muuta, niin voi avata mikkiä tai laittaa tosiaan chattiin viestiä. Joo, pidetään linjat vaan auki ja voi heittää oman mikin sieltä päälle, jos tulee ajatuksia. Vai oliko täysin tyhjentävät? Mikki taitaa olla kiinni, mutta kysyn tässä. VP. Täältä saadaan näköjään laitettu Allo Mic päälle, mikäli haluat VP puhua ihan mikin välityksellä. No niin, nyt sulla pitäisi olla mahdollisuus laittaa mikki päälle sieltä omasta puolesta. No, jes, hyvä. Ja toivottavasti ääni pelittää kanssa. Tulee läpi, Kyllä. jes. Kyllä. Joo, ajattelin tuosta vaan kyseistä, että jos on vähän niin kuin, että se dialogi asiakkaan kanssa kyllä toimii hyvin ja semmoiset vähän niin kuin tavallaan henkilökohtaiset suhteet asiakkaiden suuntaan niin kuin pelittää hyvin ja saadaan tavallaan sitä semmoista pehmeämpää palautetta tai sitä semmoista keskustelun kautta saatua palautetta hyvin, niin siihen ajattelin vähän kysellä vinkkejä, että mikä olisi sitten mahdollisesti semmoinen hyvä mittari tai joku semmoinen datankeruukeino tai datamalli, millä sitä saisi vähän niin kuin tavallaan syvennettyä ehkä sille seuraavalle levelille sitten, että kerättyä sekä semmoista niin kuin tiukempaa dataa sitten sen niin kuin keskustelujen kautta kerätyn palautteen lisäksi, että mistä ehkä aloittaa sitten. Anna mennä, Samu. Jes, kiitos hyvästä kysymyksestä. Ja tuossa tuli heti ekaksi itselle mieleen, että ehkä just tämä, että kun käydään keskustelua ja varmasti sitä kautta saadaan kanssa myös syvällistä, ehkä myös sitä kehitysideaa ja mahdollisesti kritiikkiä, mutta voi monesti olla myös niin päin, että se semmoinen palaute ja ehkä joku semmoinen kehitysasia, mikä haluttaisiin ja olisi todella tärkeää tietää, ei sitten välttämättä kuitenkaan tule siinä. Tässä meidän kulttuurissa ehkä niin suoraan kerrottua, niin siihen tuommoinen neutraali kysely sitten anonyymisti tehtynä, niin voi olla, että sieltä saataisiin kaivettua sitten myös semmoista palautetta, mikä välttämättä ei tule siinä tälleen face-to-face tyylisessä kohtaamisessa. Kompatkaa Sami ja Severi, jos tulee ajatuksia. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että niin kuin kriittisen palautteen antaminen saattaa olla pikkusen haasteellista monille meistä suomalaisista, tai kehittävän palautteen antaminen myöskin. Toisaalta sitten se, että mitä paremmiksi, luottamuksellisemmiksi on saatu sitä suhdetta asiakkaan yhteyshenkilön kanssa luotua, niin sen helpompi siellä on antaa sitä palautetta. Mutta se, että palautteen antaminen tehdään asiakkaalle helpoksi ja tietyllä tavalla vähän niin kuin contact centerissäkin eletään, että se on monikanavaista, että henkilöllä on mahdollisuus
valita se kanava, mitä pitkin palautetta antaa, niin saattaa olla ihan hyvä, koska toisille erilaisen palautteen antokanavan käyttö on luontevampaa kuin toinen. Joo, ja hyvä kiitti. Eli just, että kannattaisi ehkä just mietiskellä sitä, että mitkä on ne kohdat siinä palautteessa, mitä ei olla ehkä vielä saatu, ja mikä olisi semmoista, antaa semmoinen mahdollisuus semmoiselle ehkä vähän kriittisemmälle, anonyymille palautteelle. Ja sen tästä nyt ainakin itse poimin. Että... Joo. Joo, kiitos. Kiitoksia, Veli-Pekka. Onko muita, joilla jotain ajatuksia heräsi näistä? Aika loppui niin sanotusti virallisesta osuudesta, mutta meillä on aikaa kyllä vielä käydä asioita läpi, mikäli kysymykseen herää. Samu siellä näpyttelee kiivaasti jotain. Joo, ei sitä, oli vaan sanomassa samaa, että kiitos lämpimästi kaikille osallistujille ja oikein hyvää ja kaupallista perjantaita ja viikonloppuja jääkää vaan linjoille vielä voidaan hetki olla. Joo, kiitoksia myöskin meidän puolesta Kamuttina kokonaisuudessaan. Mikäli jotain ajatuksia herää, niin voi heittää myöskin sähköpostia tai laittaa vaikka linkkarissa viestiä. Ja näistä sitten nauhoitteet laitetaan perässä myöskin tulemaan. Mutta kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia. Yes, kiitos.